Minä olen Lakko, oikealta nimeltäni Erik. Ja Lakko nimellä mut tunnetaan tuolla YouTubessa. Mua pyydettiin vähän kertomaan mun omasta urasta ja sillä, että miten mä oon päätynyt tähän tilanteeseen, missä mä oon nyt. Ja vähän myös inspiroida ja antaa intoa teille löytää se oma polku ehkä, koska tekee olette siinä pisteessä, että varmasti niin kun tulevaisuus mietityttää paljon. Ja mä oon itse ollut samassa pisteessä ja pähkäillyt pitkään justiin mitä elämältä haluaa. Ja hyvä justiin vähän purra näitä, tai pureskella näitä asioita. Voi purrakin ehkä, mua ei kannata, mutta sitten oli jotain kysymyksiä varmaan. Joo, mitä ajattelet koulukiusaamisesta? Kohtasitko sitä itse lapsena? Ja miten näet tilanteen nyt, kun kiusaamista tapahtuu paljon netissä ja somessa? Joo, tämä kiusaaminen, se on valitettavaa kyllä, mutta se on aina ajankohtainen aihe ja siitä kannattaa myöskin puhua aina. Itsellä on kokemuksia niin kiusattuna olemisesta ja myöskin tavallaan myös kiusaajana olemisesta. Et mulla on niinku molempia puolia tavallaan, että se kiusaaminen, se ei niinku auta kenenkään asemaa millään tavalla, se ei ole kenellekään niinku hyödyksi. No niin, mä saan vihdoin tätä haltuun. Kääntyykö tää näyttää? Kääntyy. Hienoa. Nyt kun mä näen itteeni, tämähän on tärkeintä, että mä näen itteeni. Älkää näyttäkö tommosia käsimerkkejä. Tilatkaa Lakko. Ei mulla mitään muuta sanottavaa. Disappoint me, I will kick you out the door. I'm not only funny. Call me when you need me. Just don't disappoint me. I will kick you out the door.